Tervetuloa Veera Kerkov keskustelemaan ja tuomaan näkemyksiä hallitusohjelman kirjauksesta terapiatakuusta. Kerro, kuinka se tulisi toteuttaa? No, hallitusohjelmassa tosiaan on lasten ja nuorten terapiatakuu, mikä on erittäin positiivinen asia, että semmoinen tarvitaan, mutta että kaikkein keskeisintä on tietysti se, että se lähtee niin kuin lapsen ja nuoren tarpeesta, että ei mennä menetelmät edellä. Nyt me ollaan ehkä keskustelussa vähän juututtu sellaiseen ajatukseen, että pitää niin kuin miettiä, että mitkä menetelmät vaikkapa kuuluu takuun piiriin ja mitkä interventiot on minkäkinlaisia sen sijaan, että me mietittäisiin sitä, että takuunhan täytyy rakentua sillä tavalla, että ensin tehdään huolellinen arvio sen lapsen tai nuoren tilanteesta. Sitten kun todetaan, että hän tarvitsee mielenterveyteen tukea tai apua, niin sitten ikään kuin takuu astuu voimaan. Mietitään, mikä olisi sellainen hoito, millä parhaiten pystytään vastaamaan sen lapsen ja nuoren tarpeeseen, unohtamatta myöskään perhettä. Eli me ollaan myöskin nyt hiukan sellaisessa yksilökeskeisessä ajatuksessa, erityisesti kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin on erittäin tärkeää myöskin ottaa ne perheet mukaan. Joskus voi olla niin, että se interventio itse asiassa täytyy antaakin huoltajille, vanhemmille, perheelle ennemminkin kuin sille lapselle. Et meidän täytyy niin kuin huomioida hyvin laaja-alaiset tarpeet, erilaiset lapset ja nuoret. Heillä harvoin on niin kuin hyvin tarkkarajaisesti jotain tiettyä häiriötä, johon olisi joku täsmähoito, vaan tilanteet voi olla hyvin monimuotoisia ja laaja-alaisia ja takuun täytyy ikään kuin koskettaa kaikkia lapsia ja nuoria riippumatta siitä, että minkälaisia pulmia heillä on. Joo, näyttää ylipäätään siltä, että me rakennetaan aika paljon byrokratiaa ja menetelmiä, että ikään kuin haetaan lääke jollakin tietyllä menetelmällä ja unohdetaan se kokonaisuus siinä lapsen kasvussa, kehittymisessä ja oppimisessa. Ja perhe on huoltajat yksi äärimmäisen tärkeä linkki siihen. Kuinka näet, että nyt tämä valmistelu on edennyt niin, että lausuntoja on pyydetty, mutta mikä on niin kuin edelleenkin se ydinasia, mitä meidän täytyy tässä huomioida tässä talossa? No kyllä se ydinasia on nimenomaan nostaa se lapsi ja nuori hänen tarpeensa keskiöön. Että ajatus ikään kuin siitä, että kun arvioidaan se tarve, niin sitten meidän aikuisten tehtävä on ikään kuin mahdollistaa se hallintokunnista riippumatta siitä, että toteutetaanko sitä palvelua sosiaalihuollossa, terveydenhuollossa, perustasolla, erikoissairaanhoidossa, että tavallaan ne rakenteet olisi ikään kuin rakennettu palvelemaan sitä, että me kaikkein parhailla tavalla pystytään vastaamaan sen lapsen tarpeeseen. Riittääkö meillä psykologeja, ammattilaisia tähän tarpeeseen, mikä meillä tällä hetkellä on? No kyllä meillä riittää ammattilaisia. Tässä toki tarvitaan monia ammattilaisia, psykologeja, sairaanhoitajia, kouluissa kuraattoreita, terveydenhoitajia, että yksikään ammattiryhmä ei ikään kuin yksin pysty tätä tilannetta ratkaisemaan, mutta lähtökohtaisesti meillä kyllä niin kuin, totta kai aina resursseja tarvitaan lisää, mutta että periaatteessa kuitenkin se olemassa oleva henkilöstö aika pitkälti pystyy vastaamaan. Että näkisin, että se suurin puute on siellä itse asiassa perusterveydenhuollon mielenterveyspalveluissa lapsille ja nuorille, että sitä ei ole selkeästi määritetty, että missä se tapahtuu, kenellä siitä on vastuu, että esimerkiksi perheneuvoloissa on lähdetty nyt erottamaan sosiaalihuollon kasvatus- ja perheneuvontaa sitten tästä niin kuin mielenterveyspalvelusta, mikä on tietysti sitten lapsille ja nuorille ja perheille voi olla aika hankala, eikä käytännössä myöskään niitä ei ole niin kuin erotettavissa, että missä kohtaa se muuttuu sitten terveydenhuollon palvelutarpeeksi ja tuntuisi hankalalta perheitä sitten ikään kuin pallotella aina lähettää eri luukkuun. Että kyllä meidän täytyisi pystyä järjestelmässä vastaamaan siihen, että siellä missä se perhe on, siellä missä se lapsi ja nuori on, niin se apu pystytään tarjoamaan heti siellä. Että ei aina tarvitse lähettää eteenpäin jonnekin. Tässä tulee tietysti kysymys siitä, että ollaanko nyt lisätalousarviossa varattiin määrärahoja ja tuossa kehysriihessä SAT-palveluihin, mutta näetkö, että äärimmäisen tärkeää olisi se ihan läsnä oleva aikuinen, joka antaa sinulle sen avun ja tuen? Kyllä, ilman muuta läsnäolo, pysyvyys, jatkuvuus, ne on niitä meidän järjestelmän haasteita tällä hetkellä, unohtamatta sitä vanhemmuutta. Että jotenkin ajattelisin niin, että se ihan ensimmäinen
porras ikään kuin olisi se, että me rohkaistaisiin ja tuettaisiin vanhempia olemaan läsnä lastensa tarpeessa ja huolissa. Että ihan joka asiaan ei tarvitse olla olemassa erillistä palvelua eikä aina tarvitse ottaa yhteyttä myöskään ulkopuoliseen tahoon. Että me ensisijaisesti tuettaisiin sitä läheisverkostoa, sitä lapsen ja nuoren elämässä olevaa verkostoa tukemaan sitä lasta ja nuorta. Että siitä se tietysti lähtee ja totta kai sitten kun se avun tarve on, tarvitaan vaikkapa sitten mielenterveyspalveluita, niin silloin ilman muuta niitä täytyy olla saatavilla. Tulisiko Veera vielä muita näkemyksiä tähän terapiatakuun toteuttamiseen ja kuinka se tässä sitten hoidetaan? No toivotaan, että se hoidetaan tässä mahdollisimman pian. Ehkä sen vielä haluaisin nostaa esiin, että tietysti ei ole samantekevää, että mitä hoitoa annetaan kenellekin missä tilanteessa, että ei saa unohtaa sen huolellisen arvioinnin merkitystä. Että ensin täytyy rauhassa arvioida se lapsen ja nuoren ja perheen kokonaistilanne ja sitten ikään kuin miettiä, että millä me vastataan siihen tarpeeseen, mikä heillä on. Että ei vaan niin kuin ikään kuin ohjata kaikkia johonkin samaan luukkuun ja katsotaan, että mitä sitten tapahtuu, että kyllä meidän täytyy niin kuin pystyä panostamaan myöskin siihen arviovaiheeseen. Kiitos oikein paljon Suomen psykologiliiton yhteiskuntasuhteiden päällikkö Veera Kerkova näistä tärkeistä näkemyksistä ja ajatuksista tähän terapiatakuun valmisteluun ja tuomiseen se meille sitten käyttöön. Kiitos paljon. Kiitos.